Tämä kiinteyttää vatsaa. Tämä kiinteyttää reisiä. Mutta mikä kiinteyttää ihoa? Nivea Body Firming Lotion. Sisältää nyt ihon omaa Q10 koentsyymiä. Huomaat eron jo 3 viikossa. Ajatuksesi ovat olleet viimeiset 10 minuuttia. Missä ne taas on? Laivattomaan ruoanlaittoon ja paistamiseen. Uusi juokseva keili. Terveellisestä rypsiöljystä terveelliseen elämään. Keiju. Uutuus Magnum Yogurt Fresh. Alkoholiton Herbina Rollon antiperspirantti. Hellää voimaa ja luonnollista raikkautta koko päiväksi. Varmuutta, joka huomataan. Herbina. Nyt kotimaista kiiltoa myös saunanpesuun. Kiilto, puhdas koti, vetää puolensa. Teatteri, jossa digitaalinen televisio. Uusi kokemus. Uusi elämys. Yksinkertaisempikin tapa hangata ja pyyhkiä. Onneksi on uudet 2-tehoiset Vim-puhdistuspyyhkeet. Vihreällä puolella irroitat lian ja valkoisella viimeistelet pinnat kiiltävän puhtaiksi. Uudet Vim Double Action -puhdistuspyyhkeet. Koska koti on elämää, ei pelkkää siivousta varten. No onhan se ihmeellistä, mutta hampurilainen, pienet ranskalaiset. Pieni juoma, shake ja sundae maksavat Mäkkärissä nyt 1 euron joka ikinen päivä. Uskomatonta! Mutta totta. Onko johtaja Natusan? Täällä on Saara. Seuraavassa mainoksessa teidän täytyy sanoa, että shampoo on vain meille lapsille. Sekä minä että Saara voimme pestä hiuksemme joka päivä Natusan babyshampoolla. Se on hellävaraista ja yhtä mietoa hänen silmilleen kuin puhdas vesi. Ja minun hiukseni pysyvät pehmeänä ja kiiltävinä. Oletko Natusanin setä? Äiti käyttää minun shampoota joka päivä. Natusan babyshampoo. Hellä pienelle, hellä isolle.
Serla. Vahva ja riittoisa.